kerran ihmetteli, että minkä takia mä vaihan niinku pihalla renkaat, kun mulla nosturi tässä sisällä. Mut miettikää, miten iso homma se on, että mä lähden tästä ottaa nyt autoa pois nosturilta, ja sit mä otan toisen sisällä ja rupean tässä vääntämään. Ja se nosturi nyt on ajatus sen takia olla tässä, että chaseri on siinä, se on talviunilla ja pystyy ropaamaan sitä. Eli mulla on ajatus lähteä virittää sitä, niin se ei ole niinku siirrettävissä siinä vaiheessa. Mutta se on niin paljon nopeampi homma vaihtaa tuossa pihalla kuin se, että mä lähden roudaan tästä autoa pois ja otan sisälle. Aika helppoa se voi olla pihalla toi vaihtaminen. Tänään olisi todennäköisesti mahdollisuus päästä sitten tota tallin järjestelmään duunaamaan siellä sitten. Mä ostin sinne parit taulut ja olisi ajatus ne laittaa sitten seinään ja maalailla. Toki ennen maalata ja sitten myöhemmin laittaa seinälle. Mutta katsotaan sitten mitä tahtia tehdään ja paljon on aikaa tuossa illalla. Ollaan menossa tänään tänne Sisko Skidin 1V-synttäreille, niin siinä menee kans sitten puoli päivää ainakin. Mutta sen näköiset on nyt Brownie-vanteet ja kyllä mun mielestä aika hyvältä näyttää tuossa alla. On tummaa luukia. Nyt aika valosaa, niin se on vielä semmonen vaaleempi. Mut sit kun on vähänkin pimeämpää, niin se on, no, ylläri. Se on tumma sitten. Mutta mun mielestä ne on aika hyvän näköiset siihen nähden, minkälaiset kromit siellä oli aikaisemmin. Auto on kyllä jäätävän likainen, se pitäisi kyllä käydä peseä tässä. Mutta joka päivä kun tulee 120 kiloa saa ajoa melkein. Sateinen keli on ollut melkein joka päivä, niin tuolta ei voi vaan välttyä. Niitä jouluvaloja mun piti viime viikon laittaa vielä tälle puolelle lisää, mut ei vaan yksinkertaisesti ehtinyt. Katsotaan jos tänään ehtis tai sitten huomenna kans vapaa päivä. Mulla on nyt pitkästä aikaa taas viikonloppu vapaa, niin ehtii ehkä jotain saamaan aikaiseksi. No niin, nyt sain täällä tallin puolella hommaa pikkuhiljaa etenemään. En päässyt vielä autokimppuun, mutta mä sain maalattua ton raidan tosta. Eli tosta kun menee toi pöytätaso, niin maalasin samalla leveydellä kattoa myöten tänne puolelle ja täällä on sitten tää kyseinen taso. Tänne tuli sitten tämmöstä reikälevyä, laitoin niitä tällä hetkellä kolme tohon päällekkäin. Ja siihen olisi ajatus laittaa jotkut perustyökalut, hylsyt, kaikessa eri koossa, lenkkiavaimet ja katsoa mitä lähtee sijoittamaan ja tarpeen mukaan saadaan sitten taulua lisää tänne puolelle. Ja oli ajatus, että tänne pöytien reunaa saa kans, niin sinne voi laittaa sitten vääntövartta ja tota lekaa tai vastaavaa sitten roikkumaan. Ja sama homma tänne puolelle. Nyt on niinku aika lailla mallillaan vielä maalattavaa, eli tuo kaistalle tosta kans pitäisi vetää, koska mulla ei ollut niin akuutti homma tehdä sitä. Mä haluaisin saada tämän pöydän tähän paikalleen ja sitten noin reikälevyt, että saisi pikkuhiljaa niin kuin työkaluja sitten paikalleen. Katsoin jossain vaiheessa, jos saisi huomattua sen työkaluvaunun, niin se olisi kaikki työkalut, niin se olisi myös tosi kätevän täällä tallin puolella, kun autoa duunaa. Mutta lisänä voisi olla sitten tässä pöydällä joka tapauksessa työkaluja. Mutta siihen pitäisi hommaa vielä koukkuja. Ylisöillä mulla onkin omat telineet jo hommattu. Niitä lähtee sitten pikkuhiljaa asentelemaan. Ja tuolta kaiken maailman työkaluille etsiä paikka sitten ja järjestellä kaappeihin. Mutta tältä päivältä oli tässä ja katsotaan jos mä saisin huomenna mahdollisesti vielä jotain duunattua. Huomenna vapaapäivä ei pitäisi olla mitään ihmeempää. Sain nyt asennettua niitä jouluvaloja taas lisää. Eli 50 metriä lisätty ja tossa on se viime kertainen setti. Tosta jatkettiin nyt tonne, sieltä talo toiselle puolelle. Tosta samaa linjaa, eli lista menee tuossa, niin listan linjaa pitkin ikkunoiden yli. Sitten se tulee täältä, oviaukon yläpuolelta ikkunan yli, jatkuu tänne takapuolelle. Oli niin paljon tota pituutta tossa, että jatkoi sitten tänne takakuistille kans. Sen näkönen. Ja sitten olisi ajatus vielä tonne tallin oviaukolle kanssa asentaa jonkin sortin nauha. Saa siitä kans vähän ilmettä sitten esille. Ei varmaan mitenkään ihmeemmin kuin tohon vaan ja tonne alas, niin se olisi sit siinä. Ja tota, mä tulin nyt irrottaa chaserin vanteet tosta, laitetaan tonne ja otetaan helmat irti. Katsotaan lähteekö se puskuri kans, niin sit mulla on enemmän tilaa niinku työskennellä. Mut tota, ei siinä. Renkaat tosta irti ja jatketaan sitten. Oho, sehän lähtikin siitä. Renkaat on nyt irrotettu molemmin puoliin, eli kaikki neljä rengasta, ne on nyt tuossa. Siinä on hyvä tila niille. Seuraavaksi mä otan sitten helmat pois. Ja eipä siinä oikeastaan muuta kuin ruuvit täältä reunoista ja tuolta sisäpuolelta, kun ovet avaa. Aukoteippaukset on tosiaan Maxim Designin
käsialaa ja Gutzelt Vinylsilta on sitten kyseiset teipit. Ja tota, on kyllä helkkari hyvää jälkeä jäbä duunannu. VC Racingin DS-sarjan alusta on tässä alla ja yli 1000 kilometriä mä oon täällä ehtinyt ajaa ja on varmaan paras alusta mitä mä oon niin oikeesti ajanut tai mikä mulla on ollut auton alla. Ehdottomasti paljon parempi kuin esimerkiksi BR, ainakin semmoinen jäykempi ja jämäkämpi ja parempi ajotuntuma ja ohjattavuus. Sitten tois tän helman vuoro, sieltä mä ruuvit nappasin irti, tai en napannutkaan. Täällä oli siis pari vielä, haetaas toi meisseli tosta, mihin mä sen jätinkään. Siitä sit toinen ruuvi pois ja nyt pitäis lähteä. Vähän on paineen alla nää helmat tässä, et parempi olisi saada sinne vähän korkeammat tallat, jolloin nuo helmat olisi niinku täydellisesti vapaana. Noin, siitähän ne lähti jo. Ne saa nyt hetken levätä tuossa. Noin, nyt onkin helmat pois ja hieman orpo-olo, kun ei ole niitä kiinni. Sitten voisi ottaa vielä ton etupuskuri pois ja sit se voisi olla tältä päivältä aika lailla siinä. Mun pitää ehtiä järjestellä noita työkaluja tässä jossain vaiheessa, niin saisi kaiken ympäriltä olevan tilan vapaaksi. Mut puskuri tosta vielä pois. Se lähti siitä ja nyt meillä on täältä avointa tilaa ja helmat on pois ja vanteet on otettu pois ja siitä on sitten hyvä lähteä jatkamaan seuraava kerran, kun autokimppuun pääsee. Ai on? Joo. Mitä seuraavaksi tehdään Chaserilla? En mä tiedä. Et tiedä? En. Jos sä saisit valita, niin mitä sä tekisit? Ottaa noi ovet irti. Ovet irti? Joo. Miks? No siis. Eipä siinä oikeastaan muuta kuin ove irrottamaan vaan tosta. Ei paiskaa. Ei irroteta. Jatketaan autoparista taas, kun tän pariin päästään, eli kun sitä aikaa löytyy. Me lähdetään nyt iltarutiinit hoitaa ja me ruvetaan Inkakaan sitten jatkaa nyt elokuvaa ja huomenna työpäivä ja uusi työviikko alkaa. Nyt voi sanoa, että kirjaimellisesti ensi lumet satanut maahan ja tälläkin hetkellä sataa lunta. Eipä siinä oikeastaan muuta. Ikkunat pyyhkii lumesta ja ajella tonne töihin päin. Ottaa tosta toisesta autosta kanssa samalla kuin Inka on menossa tänään neuvolaa, niin on sitten ikkunat jollain tavalla valmiiksi ja puhtaat. Mä en tiedä, onks monikaan vielä ladannut semmoista applikaatiota kuin JDM Outletin applikaatio. Eli täällä applikaatiossa näkyy kaikki myynnissä olevat autot, mitkä on netin puolella. Ja sitten täällä uutisosiossa, niin mä pyrin päivittää sinne sitten saapuvia autoja. Eli kun meillä on vaikka 10 autoa saapumassa ensi viikolla, niin mä pyrin listaamaan ne tänne yhdellä kuvalla ja perustiedoilla. Niin siitä pystyy sitten näkemään, että minkälaista kalustoa on sieltä Japanin päästä tulossa. Käykää ihmeessä lataamassa JDM Outletin applikaatio. Sieltä nyt näkee sitten kalustoa, että mitä tulee ja mitä on tällä hetkellä. Pyritään sitä sitten kehittelemään tässä ajan kanssa ja päivittää sinne enemmän tietoa ja kaikkea semmoista viikoittaista tapahtumaa. Mutta ei siitä sen enempää. Mä nyt rullailen töihin päin ja katsotaan, jos tossa illalla pääsee taas tonne tallin puolelle. Kävin hommaamassa vielä yhden isomman semmosen reikälevy tuohon seinään ja sitten vähän koukkui, että saa työkaluja paikalleen ja sitten seinää tulevia koukkui, että sais helmalevikkeet ja sitten puskurin tonne seinän puolelle kiinni. Eli sillä lailla, että ne on siellä yläreunassa ja sit pystyy vaan laittaa sinne. Niin ei ole sitten missään seinustalla tai nurkassa edessä. Työpäivässä elätetty ja nyt tuli Benkukaa tänne tallin puolelle. Benkku tuossa sohvalla kattelee jotain autopeliä, drifting-peliä tullut puhelimesta. Ja mä ajattelin, että nyt laittais nää koukut tonne seinälle ja sit sinne sais helmat ripustettua. Siinä olisi nyt 4 koukkuu valmiina ja siihen tulee sitten helmat päälle. Helmat noin päällekkäin ja toi puskuri saa olla tuossa alempana. Ne on tuossa hyvin sillä lailla, että ei ole niinku edessä. Takana tuolla kontipuolella ei tunnu mitään ihmeemmin tehtyä, niin ne ei ole millään tavalla siinä edessä. Auton alla enimmäkseen ja konehuoneen puolella ne voi olla tuossa. Työkaluseinää tässä pikkuhiljaa vähän järjestellä, koukkuja laitella ja hommata. Ja sitten
kaapit laittaa järjestykseen, niin pikkuhiljaa hyvä tulee. Mä oon tästä funtsinut, kun mulla on toi Chaser kesäautona, niin Inka tarttis kans jonkun japanilaisen kesäauton. Ja ollaan tässä nyt kuukauden verran aika lailla yritetty huutaa tiettyä autoa, tiettyä mallia, mutta ei ole meidän budjettiin millään tavalla vielä jäänyt. Ollaan koitettu semmosella 22 000 niin kuin tax-free hinnalla Suomeen saada semmoista yksilöä, mutta viime yönä ei jäänyt edes 193 000 kilometriä ajettu yksilö. Niin nyt ensi yönä huudetaan sitten sisarmallia ja katsotaan, että minkälainen kohtalo siltä osin. Vai joudutaanko me jäämään sitten odottamaan vielä ja yrittämään vielä. Mutta voitte ihmeessä tässä vaiheessa laittaa vähän allas kommenttia, että mikä peli sieltä voisi mahdollisesti tulla, mitä yritetään huutaa. Laittakaa veikkauksia ja katsotaan sitten tuossa myöhemmillä videoilla, että menikö sitten nappiin. Mutta tämä video rupeaa olla aika lailla pulkas. Mä kiitän taas, kun jaksat katsoa tänne asti ja olit messissä. Toivottavasti nähdään taas ensi viikon lauantaina. Mutta ei siinä oikeastaan muuta. Tykkää videosta, jos tykkäsit, ja laita kanava tilaukseen, jos haluat jatkossakin nähdä menoa. Mutta me nähdään taas ensi viikon lauantaina, ja se on morjes.